Hei, tässä on Emma ja tässä on Pepita. Hei. Hei. Tänään teemme soitintestin, johon tarvitaan kaksi kynää, kumilankoja ja kirja. Seuraavaksi Pepita rakentaa soittimen, jotta voimme aloittaa testin. Ole hyvä, Pepita. Ensiksi laitetaan kumilangat kirjan ympärille. Sitten laitetaan kynät kumilankojen alle. Näin. Voimme nyt aloittaa testin, kun soitin on saatu valmiiksi. Napauta kynien väliin jäävää kumilankaa. Mitä kuulet? Voit muuttaa ääntä siirtämällä kyniä lähemmäksi tai kauemmaksi toisistaan.